juttu. Te olette Joutilaasta Roinasta luonut itsellenne ja työntekijöillenne työpaikat, olette vienyt Venäjän köyhiin kyliin ja kaupunkeihin paljon iloa ja hyötyä ja tässä se, Martti Hirvonen, se kiitos nyt seisoo. No kiitosta on saanut, kun mä olen Venäjällä liikkunut kylissä ja jopa viimeksi kun kävin hotellin vieressä olevassa myymälässä ja siellä oli kaikki pakastearkut oli meiltä vietyä, niin kyllä se niin kuin ilahduttaa, että en mä kiitosta ole kaivannut, mutta kyllä tällainen pieni ilo tulee pintaan, kun näkee siellä. Tai jossain perheessä, kun siellä on, televisio on teiltä tuotu, mikro on teiltä tuotu, pesukone on teiltä tuotu, hella on teiltä tuotu, jääkaappi on teiltä tuotu, niin silloin kyllä vähän niin kuin tuntuu, että jotain on saanut aikaan. Niin, mutta mä tarkoitin kiitoksella sillä, että teidän kiitoksenne on nyt se, että seisotte vankilan pihassa. Uskonpuhdistaja Martin Luther joutui toteamaan samaan aikoinaan ja seiso siinä vaan ja sanoi, että tässä minä seison enkä muuta voi. Ja kun Hussi yritti jotain tuolla Tsekissä, niin siellä köyhät ihmiset kanto risuja hänen nuotiolleen, jossa häntä poltettiin. Hän totesi vaan, että o sancta simplicitas. Mä oon oikeastaan sanonut samalla tavalla. O sancta simplicitas. Oi pyhä yksinkertaisuus. Oi pyhä yksinkertaisuus.